No niin, Apikaalta morjesta. Haluaisin lähteä esittelemään meidän uusimman tuotoksen, joka on Les Paul-tyyppinen Apikai Optimus, joka on asiakkaan tilaustyö. Tämä homma lähti jo viime keväänä liikkeelle, mutta tässä on kaikenlaista ollut, niin tämä nyt vähän veny, mutta hyvää kannattaa odottaa. Mä aina kiitetään aika tyytyväinen tähän tai tosi tyytyväinen lopputulokseen. Vähän mitä tämä kaveri on syönyt. Eli tässä on täysi puuta jalavaa oleva runko ja jalavaa kansi, mutta kansi on tehty sillä kahdesta tai leikattu kahtia ja flipattu näin, jolloin siinä on saanut tommosen, niin kuin Les Pauleissa yleensä on, että se on tommonen peilikuva tossa. Ja sen jälkeen siihen on muotoiltu tää Les Paulin muoto. Kaula on vaahteraa ja sitten otelauta on, se on vähän tämmöinen sekasikin, kun sattui pajalta löytymään. Venge ei ollut tarpeeksi leveätä, niin sitten kikkaadin siellä on koivua, mahonkia. Ja sitten on liimattu yhteen, vedetty tasohöydässä ja sen jälkeen laaserin kautta ollaan vedetty tommonen kiva kuviointi siihen päälle, mikä on täytetty epoksilla ja Mika värillä niin on saatu tommonen hyvä helmiäinen sinne. Ja myös sitten tää on vähän kikkaatu tonne lapaan, se on punapuuta, niin tehty tommonen kansi, niin se tulee kivan näköinen. Ja koko helahoito on vedetty otelautaa lukuun ottamatta akryyllakalla. Sitä on noin 7-8 kerrosta tässä. Mietin, että olisiko pitänyt vetää pari kerrosta lisää, mutta sitten loppupelissä mietin, että siinä tuntuu pikkusen nämä puunsyyt vielä. Et siihen jäi vähän se käsityöläismaku. Et mä tykkään, jos ei kaikki tykkää, ei voi mitään, kaikkea ei voi miellyttää. Ja otelauta vedetty Osmo kotimaisella puusuojatuotteella, joka on erittäin kova, erittäin liukas, suojaa otelautaa isältä pojalle. Ei ole niin kiiltävä kuin tää, mutta kerran on tehnyt yhteen bassoja, vaan huomasin, että se on erittäin kiva sieltä. Tosiaan tää on todella liukas tää kaula soittaa. Kaikki hardware on Schalleria. Schallerin sieltä ihan ykköspäästä. Tuneumatic talla. Väriä tämmönen musta kromi. Sama niin kuin noissa virittimissä. Ihan Schallerin ykköslinjan tavaraa. Ja sit se mainio juttu, eli mikit. Mikit on ruotsalaiselta Lundgreniltä. Eli käsin tehdyt mikit. Ja on kyllä mainiot laitteet, täytyy myöntää. Soundi puhukoon puolestaan. Jos lähdetään vaikka ihan tuosta perusakkarisoundista tallamikillä, on tämmönen mukavan helee käsisoundi. Molemmat mikit yhtä aikaa päällä. Tai sitten kun lähdetään vähän kirkkaampaa toinen. Ja jos halutaan pikkusen lähteä bluesia lisään tuohon, niin lyödään niin vähän rouheita. Se tallamikki, molemmat yhdessä. Tai keulamikillä. Ja jos mennään hevimpään päin, niin lyödään tosta vielä
totahan nyt ei saisi soittaa tietenkään, ja tallamikillä. Ja soi niin pitkään, kun puhelinlaskua riittää. Ja jos halutaan mennä sinne ihan mustainen osastolle vielä, niin tai keula päällä. No ja hiljaiset kuin mitkä. Sopii hyvin studio. Eli jos, ai niin, semmonen herkku piti vielä kertoa, että kun näitä pikku spesiaalia juttuja tekee, millä tähän laittaa, niin totta kai satula on poron sarvesta. Eli jos jotain pikku probleemeita jossain huoneessa on, niin ei kun nuuhkaisemaan siitä. Ja täältä löytyy kaikkea pikkuspesiaalia sieltä täältä, mutta joo, painaa kuin synti, mutta niin pitää painaa, koska heavy on syntiä ja rock on syntiä. Niin ei muuta kuin, jos jotakuta sattuu kiinnostamaan täysin käsin tehty omien toiveiden mukaan oleva kitara, niin pappa ottaa yhteyttä. Yhteystiedot löytyy sieltä apikai.eu. Sieltä löytyy puhelinnumerot, sähköpostiosoitteet. Ei sinne pakko olla Les Paul. Seuraavaksi on tulossa Exploreri, kun päätän minkä värinen siitä tulee. Tele, Strato, tai ihan oma muotoinen, ei saa heittää ideoita ilmoille. Niin ei tule montaa vastaan. Mut hei, hyvä kun kiitti kun katoitte. Menkää tsekkaan apikai.eu, menkää käymään Facebookissa, Facebook Apikai Guitars, Instagramissa Apikai Guitars. Laittakaa peukkua. Tse.